Eli moikka vähän. Ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Sori, jos mun näin ei kuulu, koska nyt on aamu. Ja sori, jos näitä kouluvideoita tulisi ihan koko ajan, koska mä oon aina kouluvideoista sellaisia uusia keksintöjä, niin kuin nytkin, vaikka se on nyt ystävänpäivä. Niin mulla on semmonen niinku ystävyysjuttu. Tätä ei oikeasti ehkä tapahtuisi koulussa, mutta niin joo, ja tässä tulee olemaan 2 uutta varapää. Joo. Joo. Au. Oho, tää vartalo. Näin. Ja joo. Taustasta huolimatta mennään videon pariin. Au. Mennään videon pariin. Milloin se ope tulee? En tiedä. Me ollaan odotettu jo 9 asti. Kun kello meillä oli 9 Joo. Ope aina sanoi, että meidän pitää aina heti luokkaa. No niinpä. Niin just. Hyvää huomenta oppilaat. Anteeksi kuin kesti pakkaamisessa. Ja minulla on 2 yllätystä. Okei. Kaksi uutta varaopettajaa. Kertokaa nyt nimenne. Sä kohtelet meitä niin kuin oppilaita, mutta joo. Anteeksi. Minä olen Kristiina. Minä olen Sinikka. Joo, he ovat meillä 2 kuukautta. Me ei olla sitä toista kuukautta. Minä, Miisa ja Maisa. Miisa, Maisa. Ihana, koska meillä on serkkuja. Jep. Ja me mennään sinne lomalle kuukaudiksi. Kaikki sen nyt jo tietää. Niin monta tietääkin. Mutta joo. Ja joo. Ja minulla on vielä yksi hyvin kiva yllätys. Mikä? Kerron aivan juuri. No, se ei ole tavallaan yllätys, vaan täällä on 3... Ui. Sori, takamarkaus. Ystävyyssydäntä. Tässä on tämmöinen hoppeseo. Sitten täällä on tämmöinen liila ja pinkki. Elikkä teitä on nyt 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sillä kaikki ovat paikalla. Ja niin. Elikkä tässä on nämä ystävyyssydämet. Ja tänään, no niin, jotkut 3 lähtevät Kristinan ja Sinikan kanssa. Me menemme liikuntasaliin ja pidämme siellä hauskaa. Teemme kaikenlaisia juttuja ja niin. Juu, ja niin. Maisa. Niin, auts. Sinä saat tämän sydämen. Mitä mä sen teen? Kerron aivan juuri. Ja sitten se, ketä saa sen, laitan, no, sitten vaikka Matilda. Mitä opettaja? Sinä otat tämän sydämen. Okei. Ja vaikkapa Minttu. Otaanko mä tämän sydämen? Juu, juuri niin. Ja vaikkapa jos Maisa antaisi tuon sydämen Mimosalle, niin sitten Mimosa arvaa, että se on sinun. Auts, antamisen. Okei, eli me jäädään niinku luokkaan ja sitten me laitetaan siihen pulpettipaikalle, missä se istuu. Juu, ja sitten kun he ovat tulleet,
Niin sitten he saavat katsoa. Eli me ei saada antaa niinku vaikkapa, että jos mä antaisin niinku minulle. Saa antaa. Mutta jos hän ei ole sinun paras ystäväsi, niin ei tarvitse. Saat antaa sen, kenelle haluat. Parhaalle ystävälle. Okei, nyt mä ymmärsin. No niin, nyt kaikki muut voitte mennä Kristiina, oliko sinne? Joo. Ja Sinikan kanssa. Liikunnassa tuolla. Tulkaa muutkin tässä. Ja nyt saatte jakaa ne. No, kenelle haluatte? Okei. Mennään nyt. Tulet vaikkapa tänne riviin. Kymmenen minuutin kuluttua. Jee, nyt voi katsoa, jee! Mun paikalla on Vimpu. Sä oot mun paras ystävä. Jee. Jee, munkin paikalla on Kiitti Matilda. Sä oot mun paras ystävä. Hui, anteeksi. Ei se mitään. Jee. En mä näe. On mulla. Onks tää totta? Maisa? On. Vaikka sä ootkin mulle serkku, sä oot mun paras ystävä. Ja mä makaan. Mäki. Sori jos tää. Niin, tästä vaikkapa tälleen, niin ei näe hyvin vaajalut. Tälleen tässä, koska mun ei pysy hyvin. Ja istutaan myös vierekkäin.